amerikkalainen kielitieteilijä Eugen Holman. Tekniikka on yhtenä osana nykypäivän kielitiedettä. Millaisia asioita kielitieteessä ei pitäisi korvata tekniikalla? No toisaalta ainakin ihmisten välinen vuorovaikutus. On totta, että tietokone on erittäin kärsivällinen. Se antaa aina anteeksi, mutta palauta ihmiseltä on minusta hyvin tärkeä kieli opiskellessa. Myös kulttuurisidonnaiset asiat on myöskin sellaisia, joita tietokone ei helposti pysty selittämään ihan lonkalta. Eli joskus, vaikka sä sanot ihmistä aasiksi, tietokone ymmärtäisi sen asian ehkä hyvin kirjaimellisesti, kun taas jos mä sanon jotakuta aasiksi, se on tietenkin ymmärrettävissä vain kuvannollisesti, että tietokone ei aina pysty erottamaan niitä asioita. Sen olemme nähneet hyvin usein esimerkiksi koneellisessa käännöksessä. On semmoinen vanha tarina, en tiedä pitääkö paikkansa, mutta se on hyvin hauska. Kuulemma 50-luvulla, kun amerikkalaiset keksivät ensimmäiset ohjelmat, jotka pystyivät kääntämään englannista venäjäksi ja päinvastoin, joku sanoo, okei, nyt katsotaan, toimiiko tämä oikein. Ja se kirjoitti lauseen, the flesh is willing, but the spirit is weak. Pisti koneeseen ja pam, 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 tulee venäjänkielinen lause. Hän sanoi sitten, jos tämä on todella hyvä käännösohjelma, no pistä se venäjänkielisen lauseen koneeseen, se tulee takaisin englanninkielisenä aivan sellaisena kuin se oli. No, kirjoitti uudestaan, pisti koneeseen, tulee uusi teksti ulos. The steak is well done, but the vodka is diluted. Eli ihminen ei tekisi todennäköisesti sellaista virhettä. Entä millaisia vinkkejä antaisit suomalaisille kielten opiskeluun? Pitää keskittyä lauseeseen eikä sanoihin. Jos opit valmiin lauseen, siellä on aukkoja, jotta se voi täyttää uusilla sanoilla oikeassa muodossa ja myöskin oikeassa kontekstissa. Jos opit sanoja, se on vain oppinut sanoja. Siis kieli ei ole vain luettelo sanoista, jotka voidaan korvata toisenkielisillä sanoilla, vaan kieli on viime kädessä kokoelma, ei lauseita, vaan lausekaavoja. Jos osaat lausekaavaan, sitten sulla on avain tuhansiin, miljooniin, siis miljooniin uusiin lauseisiin. Se on tärkeä. Lause on perusyksikkö. Toinen asia on ääntäminen. Pitää opetella ääntämään ja myöskin kuulemaan niin hyvin kuin pystyt. Että monille ihmisille, varsinkin monille suomalaisille, kun suomalaiset luottavat kirjoitettuun sanaan niin paljon, kielen puhuttu versio kuulostaa erilaiselta kuin miltä se näyttää, jos näin voi sanoa. Pitää tottua siihen, että vieraassa kielessä on todennäköisesti hyvin outoja äänteitä. Pitää tottua niihin aivan alusta lähtien ja myöskin pitää oppia tuottamaan niitä häpeämättä ilman minkälaisia komplekseja. Kiitos. Ole hyvä.